Startti oli 823,45. Tolla me lähdetään kuule kopsatelle. Tuuppa heti kiinni, niin onpahan hyvä aloitus. Annappa vaan. Annahan tulla sieltä se pömpeli. Eikö vielä lähtenyt heti ekalla? Vielä yksi. Ei antanut vielä yksi, kun antoi yhden osuun. Sitten kokeilla se Vire Portals, mitä se sanoo. Tuo voidaan ottaa tuolla. Jaa, no se oli nopea se. Kokeilla. Ehdottomasti kokeilla tämä. Kylläpä ensin ihan ilman mitään ekstra systeemiä. No anto. Toivotaan, että se antaa. Se on vaan, kun se syö niin äkkiä ton massi, jos ei se anna mitään. Mut kokeillaan. On se mukava saada vähän isommalla panoksella, niin se voisi ehkä maksellakin jotakin. On siinä pointtinsa kyllä. Ootappas nyt bonus. No hyvä. Ei näy vielä ainakaan. Taas yhtä vaille. Kyllä te osaatte antaa sen 2 aina. No sieltä. Anna bonus nyt. Hyvä, ja siitä nyt bonus meille. Sitähän hyvä setti nyt sitä. Tähtiä. Tuonne pitäisi saada vailta ja 1 000 000 kappaletta, ei riitä. Destroyeri. Kato. Moonpeak. Busted Woodi meille Bonari. Mä ois kyllä kans makii. No niin, ja tulee se naps. Hyvä. 2 löytää, mutta 3 jää vielä näkymättä. No sieltä. Come on game, give me bonus. No ei. Jo tullut. Oliko tiisaaja? 2 ei riitä. Pitää saada 3. Tuuhan nyt. Hyvä. Ja tule. Hyvä. Tuuppa bonus. Yhtä vaille. Come on. Elää jätä aina tiiseriitä. Pistä bonus.
No niin, nyt se on pakko tulla. Jes, hyvä, kiitos. Antohan se, annahan vielä yksi. Älä kuole. Kuolit sitten. Eikö tää oo bonus? No. No vielä saat 10. Otappa kerrointa. Anna vaan. No hyvä, bonus. No niin, ja lippu. Anna lippu, puota lippu. Anna lippu. Oi kelpele. Ei tullu lippua. Tulleepahan ja Tora on tallessa. Ai että maistuu hyvälle. Tullu. No niin, ja onhan se, ja se on super. Musaat veksi ja ääne päälle. Ei muuta kuin good luck. Good luck. Hyvä, keheräppä lisää. Elää nyt tähän jätä, annahan nyt niitä osumia. Joo. Ai kun on tuolla nurkassa häpiämässä. Tämä on vähän paha juttu tämä. Ei saisi mennä tuonne nurkkaan mököyttä. Joo. Vapa alaspäin. Ei. Nyt jotenkin sais yhdistellä ja viimeisellä spinnillä sanooko mitään? Ei sanonut mitään. 2160. Otapa mihin se tämä pystyy. No nyt tos hyvänsä kohdassa, annappa lisää, älä jätä tähän. Anna lisää napsuja, nappuloita ei antanut. Joo, puiltaappa sinne vaan. Joo, lisää vaan. Joo, hyvä. Tuonnepä ota kiinni. Eikö ole? Joo. Äläpä vielä luovuta. Annappa lisää. No niin, hyvä. Pitää vielä joku wildin nopsu. Joo, hyvä. Nyt lisää niitä. Eikö tullut? 18 tasaa. Mitä me sanoo? Kämple vai jatketaanko näillä?
Mulla ei ole mitään hajoa mitä tuo Gamble tekee. Onko se riski vai vetääkö ihan vaan näillä menee? Onko sillä pelispesialisti ja kannatteko tää Gamble? No, Gambletä. Jäätiin takkiin. Tämä on aivan susikukka. Aivan susikukka tämä peli. Joo. Oletko sinä maksu päällä? No niin, annahan sitten hyvät kertoimet sieltä ja paljon revolveria. Resettikin kelepais kyllä. Ei ne ainakaan vielä resettiä. Elää nyt tähän jätä vielä, hei. Kamo. 10 euroa on 10 euroa. Ja se sanoo sitten tämä. Nappa hyvä setti nyt sieltä sitä tavaraa pihalle. Hyvä heti upgradea. Joo. Hyvä, hyvä, hyvä. Kunkun poikasta ei maistunut. Annappa upgradea lisää. Hyvä. No huti vetää sitten. Sen ei ollut hauskaa. Eikä ollut hauskaa sekään. Ässää. Joo. 23.2. Annappa sitä lovea ja iso ove tai jotakin sinne. No ei vielä sano mitään. Joo, siitä saadaan riitä. Hyvä. Sitten vaan lisää. Lisää rinpoikasta. No niin, ja nyt oikeaan kohtaan. Sä sydämiä. Ihan sydän. Nyt tuohon noin. Ei sinne. Aha, se oli instaspinni se. No niin, anna pari. Nyt täytäpä oikeat paikat. Ei täyttänyt oikeita. 27 ja 60.
Kunnon boksaus meille. Sitä wildia vaan nyt tarvitsisi äkkiä. Joo, hyvältä näyttää. Huippu. Olipa mahtava. Let's see, let's see. Siinä olisi ainakin wildia. Joo, annappa lisää niitä wildeja. Anna vaan. Tuuhan nyt. Wildia. No, sitten vikala kunnon jyssäs. Ei ollut ihan atmosfäärinen paukku. 2080. Tässä se sanoo Snowslingia, olisiko siellä iso boksaus tulossa. Let's see, let's see. No. Sitten vaan lisää ja reloadia vois kantaa kans. Eläpä nyt vielä lopeta tätä hauskuutta. Tuu lisää, come on. 3240. Le Viking. Nyt vois tulla niitä kunnon boksuja välillä, ettei oo näitä 230 tupsauksia. Kelepais. Nyt sitä timanttia näihin pelteihin. Osuuppa kerrankin kunnon timut sinne ja kertoimet ja kaikki mahdolliset. Kultakolikkokin käy. Joo. Nyt vaan sitä apilaa väliin. Annahan lisää. Annahan lisää, hyvä. Saadaan resetti, no niin, hyvä, hyvä, hyvä. Nyt se kerroin tuonne. Apilaa, mä metsästän, haluan semmoisen. Hyvä. Paappa lisää apilaa. Tai timantti tuohon vielä. Tai kultakolikko. Oisko mitään? Tuohon nui. Vielä olisi reijät vapaana. Pistähän tuonne. Tu. Resetti, please, kiitos. Ei. No, otetaan vastaan. Otamme vastaan 9440. Tämmösiä lisää, kiitos. Mitäs se tekee, Wild Sapo? Sillä olisi ainakin pömpelit nyt paikalla. Hyvä. No. Tappa se viimeinenkin alas sieltä. No, anna lisää. Anna lisää. Big Win, onko tää kuin Big Mega Win? No annahan tulla vaan sitä valuuttaa sieltä. 4680. 5118. No hyvä.
Olisiko mitenkään mahdollista antaa kun osuuma. Kahtotaan. Joo. Nyt tarvis niitä osumia kanssa. No, tämä nyt ei ollut kovin häppyinen. 11 7 6. 12 24 se oli. Tässä on Undead Fortune, olisiko täällä joku hyvä setti. Kursespinnit, onko nämä hyvät vai huonot? Ei mitään tietoa. No niin, nyt maksaa ainakin 500. Joo, hyvältä näyttää. Nytkö sä kuolit sitten? Voi ryökäle. Kuusi, 5, 6. No niin, nyt annapa X kerroi sieltä. Joo, hyvää kerrointa. Joo, osuma. Hyvä. Joo, anna vaan niitä kertoimia lisää. Otetaan vastaan. Nyt voisi alkaa osumaan kunnon pommomeja. Eläpä nyt hukkaan niitä. Nyt sitä kerrointa, kiitos. Kerrointa, tähtiä, hyvää. Lisää vaan. No onhan se jo joku napsaus. Lisää vaan. Hyvää. Tähtiä. No, ei antanut tähtiä. Lisää vaan. Osu. Hyvää. Lisää vaan. Joo, lisää vaan. Joo, hyvä. Otetaan. Sitten voi vieläkin laittaa. Vielä mahtuu. Hyvä, annapa osuma. Ai, entanut. Annahan vielä osuma. Anna. Osu. No osu nyt. Tuu vielä. Hyvä, nyt lisää. Sydäntä. Anna sydäntä. Come on. Hyvä, lisää. Tämähän maksaa jo ihan mukavasti. Otetaan me vastaan. Hyvä. 415 ja 80. No kyllähän me otetaan tämmönen osuma. Sitten meillä on vielä torakin tuolla oottamassa. Kyllä maistuu juontajalle ja katsojille ja kimpassakin olijoille. Holovi räjähtää, kun ei mahu salto sinne holoviin. Mitä se tämä peli tekee? Ei mitään haju. Annappa lisää chicken munia, muniskuikkeleita. Hyvä. Lisää vaan. Annas muniskuikkaa. Hyvä. Tuonnekin voisit heittää. Anna muniskuikkaa lisää. Come on. Hyvä. Sitten vaan lisää vaan.
Tuonne nui. No sinnekin otetaan. Joo ja lisää. On. Hyvä. Tuonnekin voitais ottaa. Joo, lisää vaan. Annahan muniskuikkeleita vielä. Come on. Collection completed. Okei, tässä on wildeja. Ahaa. Joo. On se joku napsu. 3, 4, 8, 6. Se näkyis olevan torotsit. No niin, Tora, näytäpä nyt mistä sut on tehty. Paljon on ollut kyllä epäilyt, että mä ei voi maksaa mitään, mutta nyt me näytetään sille, että se ei maksaa. Me näytetään, että Tora voi maksella. Kerronta vaan niin perkeleesti pöytään. No siinähän sitä on jo. No hyvä, ja sitten jatketaan vielä. Otappa sekin kiinni. No ampuko ohi, olipa keliumaisella tuulella. Sit vaan lisää. Osuuhan vielä. No ei osuun. No. Kimpat on plussilla. 3, 3, 9 ja 20. Kahtotaan ja kummastellaan. Tujuvan kontuneevit kämpletä sensikein morspin. No kyllähän me tämä vika kämpletään, kun me ollaan jo plussalla. No mehän saatiin 2 pinniä enemmän. Nyt vaan maksuhommia sinäkin peli. Las kaivaa niitä VS-siä esille. No sieltä. Vitonen. No. Anna lisää. Vaikka 3 ainakin naps. No siitä vielä otetaan napsaus. 2, 7, 90. Kaksi, 7, 90. No niin, startti oli 823 ja 45 ja voittua tuli 1143 ja 55. Kelepaa.